palvet kenelle kulmataudat äkkiä sieltä pois. Ja nyt taas huomattavasti mukavampaan ohjelmaan. Tämän mustan amerikkalaisklassikon tuo tuulen muotoinen tuulitunnelien kasvatti. Kustelin puikki on saapunut estraadille ja myös Blacklist-kisot tuttu tuhannen hevon voiman rauta. Auttako me vettä Janne vetää siinä kunnon kurimiste? Noniin! Lisää vettaa Janne vetää kumit katuun! Tässä ainakin sai.